Oikein hyvää torstaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden Futis-uutisvideon pariin. Tänään tsekataan 4 uutista. Me puhutaan muun muassa Dusan Vlahovicista, Pogbasta, Barsasta ja vähän Cristiano Ronaldosta ja Lionel Messistä, koska uusia paljastuksia on ja paljon nyt meillä tässä. Mutta ihan ekana me aloitamme sillä, kerrotaan vähän Paul Pogbasta. Eli Paul Pogba totta kai ranskalainen keskikenttäpelaaja ja tällä hetkellä hän edustaa Manchester United-nimistä joukkuetta. Varmasti joku neropaatti siellä on saattanut joskus kuulla tämän joukkueen nimen ja ehkä joku neropaatti on myöskin joskus saanut kuulla sellaisen jalkapallojoukkueen nimen kuin PSG eli Paris Saint-Germain. Tässä on nyt todella vahva huhu. Manchester United siis on tarjonnut todella rahakasta tarjousta jatkosopimuksesta Paul Pogballe, ja tämä jatkosopimus tekisi Paul Pogbasta muistaakseni valioliigan parhaiten palkatuimman pelaajan, mutta ilmeisesti Pogballa ei ole minkäännäköistä mielenkiintoa enää jatkaa hetkeäkään pidempään, mitä on tarvis Manchester Unitedissa, joten voi olla, koska Paul Pogban sopimus Manchester Unitedin kanssa päättyy nyt tulevana kesänä, eli kesällä 2022, niin voi olla, että tämä ranskalainen lentää ilmaisella siirrolla johonkin muuhun uuteen kotipesään, ja hyvin suurella todennäköisyydellä nimenomaan PSG on se tuleva koti. Tässä on monta asiaa, minkä takia just PSG. Ensinnäkin se, että PSG on ollut hyvin kauan Pogbasta kiinnostunut. PSG:hän oli nyt viime kesänä Pogbasta kiinnostunut, ja jos ollaan ihan rehellisiä, niin mä en oikeastaan muista kesää, jolloin PSG ei olisi ollut Pogbasta kiinnostunut. Ja onhan se tietysti selvää. Pogba on ranskalainen, PSG on ranskalainen seura, Pariisi aika kiva varmasti, kaupunkina voisi hyvin sopia Pogballe, ja siitä on kuitenkin aikaa, kun Pogba on viimeksi Ranskassa pelannut, joten sinänsä voisi olla hyvinkin hyvä hetki niin sanotusti palata kotimaahan. Ja ollaan myös paljon puhuttu siitä, että Real Madrid saattaisi olla kiinnostunut, mutta ilmeisesti Real Madrid pistää kaikki paukut sekä Kylian Mbappen että Erling Braut Haalandin hankintaan, joten täten Real Madrid jättäytyy tavallaan pois tästä Pogban siirtosaakasta ja PSG saa rauhassa keskittyä Pogban hankintaan. Tässä on monta plussaa lisää, minkä takia PSG saattaisi olla juuri eikä melkein se oikea kohde Paul Pogballe. Ensinnäkin se, että ollaan paljon huhuttu siitä, no tää nyt vähän niin kuin menee jo toisen asiapiirin pariin, tää mitä mä seuraavaksi sanon, mutta ei anneta sen haitata. Eli ollaan puhuttu siitä, kuinka Mauricio Pochettino mahdollisesti lähtisi PSG:stä nyt tulevana kesänä. Pochettino ollaan huhuttu muun muassa Manchester Unitedin tulevaksi päävalmentajaksi, eli kesällä. Ja se voisi olla sinänsä Manchester Unitedille hyvä siirto, koska tämänhetkinen väliaikaisvalmentaja ei tule valmentamaan pidempään, vaan hänestä tuli joku urheilutoimenjohtaja, joku tämmönen, ja uutta valmentajaa Manchester United siis kesällä tarvitsee. Se on niinku selvä juttu. Jos Pochettino menisi Manchester Unitediin, niin eräs hyvä ranskalainen valmentaja, joka tällä hetkellä vapaalla jalalla norkoilee, muuan Zinedine Zidane saattaisi tulla PSG:n pauloihin. Ja varmasti monet meistä muistaa, kuinka paljon Zidane on aikoinaan Real Madridin puikoissa yrittänyt hankkia Pogbaa Real Madridiin, joten nyt tavallaan voisi olla sinänsä coolia, että Zidane saisikin Pogban PSG:hen. Tavallaan Zidanen unelma toteutuisi, ja ehkä jonkinnäköinen Pogban unelma toteutuisi, jos Pogba on aina unelmoinut Zidanen kanssa toimimisesta, voisiko näin sanoa. Mennään seuraavaan uutiseen, puhutaan vähän 21-vuotiaasta nuoresta serbialaisesta Fiorentinan hyökkäjästä. Varmaan suurin osa jo tietää, mistä on kyse, ja jos ette tiedä, niin pysykää videolla, koska nyt saatte tietää kaiken, mitä vaan kerrottavissa on. Eli Dusan Vlahovic, siinä on nimi, josta mä oon aika paljon puhunut viimeisten viikkojen, ehkä jopa viimeisten kuukausien aikana. Ja ollaan huhuttu sitä, että pienet alku
alkufaktat siis tähän pöytään. Dusan Vlahovic on siis, niin kuin sanoin, Fiorentinan kärkihyökkäjä, jonka sopimus päättyy kesällä 2023, eli ensi vuoden kesänä. Eli tässä on nyt 1,5 vuotta aikaa vielä tavallaan Fiorentinalla ja Vlahovicilla junailla yhdessä vaikka mitä tuhotekoja, voisiko näin sanoa. Mutta ilmeisesti Fiorentina on tarjonnut kohtalaisen hyvää sopimusta Vlahovicille, mutta Vlahovic ei ole kiinnostunut tarttumaan tähän sopimukseen, eli Vlahovic haluaa mennä elämässään ja urallaan eteenpäin ja siirtyä johonkin ehkä hieman mahtipontisempaan seuraan. Ei sillä, että Fiorentina mikään pieni seura olisi, mutta siihen vaiheessa, kun pistetään ihan maailman huippuja, niin ymmärrätte, että varmasti Vlahovic haluaa tähdätä tänne korkealle, niin täten siirto muihin ympyröihin voi olla hyvinkin mahdollinen tässä lähitulevaisuudessa. Ja Arsenal on ehkä jopa se todennäköisin kohde tällä hetkellä, koska no, ilmeisesti Fiorentina pyytää 90 miljoonaa euroa. Muun muassa Newcastle Valioliigasta olisi kiinnostunut Vlahovicin hankkimaan, mutta Vlahovic on kertonut, että ei, Newcastle ei ole vaihtoehto, joten that's no go. On muita seuroja, kuten esimerkiksi Barcelona. Barsahan yrittää hankkia Haalandin kesällä, ja jos Barsa ei Haalandia saa, niin Vlahovic olisi ilmeisesti kakkosvaihtoehto, mutta voi olla, että nyt jo tammikuussa Vlahovic siirtyy, koska Arsenal olisi valmis maksamaan tämän 90 miljoonaa euroa Vlahovicista. Ja tämä olisi Arsenalin kaikkien aikojen suurin siirtosumma, eli Vlahovic olisi siis toisin sanoen Arsenalille ennätyshankinta. Ja aikamoinen ennätyshankinta olisikin, pakko myöntää. Ongelma tässä on se, että Arsenal meni tuhlailemaan ja törsäilemään aivan järjettömät määrät rahaa tuossa viime kesänä. Oliko peräti melkein 200 miljoonaa puntaa tai euroa, missä rahayksikössä tässä nyt puhutaankaan. Englannista totta kai punnat käytössä, mutta yleisesti voidaan puhua euroista. Miksi mä sanoin ton, en tiedä, mutta niin se tarkoittaisi sitä, että Arsenal ei nyt välttämättä haluaisi kerralla maksaa sitä 90 miljoonaa euroa, että Arsenal haluaisi tavallaan tiputellen maksaa, että nyt vaikka parikymmentä milliä, kesällä parikymmentä milliä, ensi talvena parikymmentä milliä, ensi vuoden kesänä parikymmentä milliä ja näin, niin kuin tiputella sitä rahaa Fiorentinalle, mutta Fiorentina haluaa koko potin, koko 90 miljoonaa euroa nyt heti. Se on ehkä se ainoa ongelma tässä näin. Mutta voi olla, että Vlahovic tulee vielä tämän siirtoikkunan aikana siirtymään Arsenaliin, eli Lontooseen. No sit puhutaan vähän Barsasta ja Barsan hyökkääjätilanteesta. Tästä me ollaan paljon puhuttu. Totta kai Coutinho lähti siis lainalle Aston Villaan, tai Villaan, miten sen pitääkään sanoa. Ja tässä lainasiirrossa on todella mielenkiintoisia faktoja. Eli Barsa maksaa Coutinhon palkasta edelleenkin tämän puolen vuoden aikana hieman yli kolmanneksen, eli hieman yli 1/3. Ja ilmeisesti Aston Villalla, miksi mä sanoin Viia muuten vähän sitten, Aston Villalla on noin 40 miljoonan euron osto-optio kesällä Coutinhoon, ja Coutinhohan siirtyi noin 135 miljoonalla aikoinaan Liverpoolista Barsaan, joten siihen nähden 40 miljoonaa on ihan kärpäsen jalan kokoinen summa, voisiko näin sanoa, mutta ottaen huomioon, että Coutinhon arvo tällä hetkellä on noin parikymmentä miljoonaa euroa, niin sinänsä jos joku seura suostuisi maksamaan Coutinhosta 40 miljoonaa euroa, mä veikkaan, että taisi Barsalle enemmän kuin hyvä tarjous, tai todella hyvä tarjous. Se, että jos Coutinho nyt todella näyttää kyntensä Aston Villassa, niin voihan se olla, että Aston Villa on sillä, että hei, me ostetaan tää pelaaja, antaa tulla, ja se olisi tietysti hyvä Barsalle. Tai voi olla, että Coutinho väläyttää niin hyvin, että Aston Villa ei kuitenkaan osta häntä, ja Coutinhosta tulee vielä ensi kaudella Barsan pelaaja. Mikä tahansa on mahdollista, mutta on hyvin mielenkiintoinen kuvio. Muita mielenkiintoisia kuvioita Barsan hyökkäjätilanteessa on totta kai Dembele, joka me ei vieläkään tiedetä, tuleeko hän koskaan allekirjoittamaan jatkosopimusta. Välttämättä ei. Se tarkoittaa sitä, että hän istuu koko loppukauden penkillä ja siirtyy ilmaiseksi ensi kesänä mahdollisesti Chelseahin, joka on yksi todennäköisistä kohteista, koska PSG on ilmeisesti irtisanoutunut tästä Dembelen sopimusneuvotteluista, eli ei halua enää Dembeleä itselleen. Se on niin kuin selvä kuin pläkki. No sit meillä on Memphis Depay,
joka ilmeisesti on Juventuksen kiikarissa tällä hetkellä. Juventushan halusi jo hankkia Memphis Depayn silloin, kun hänen sopimuksensa loppui Lyonin kanssa, mutta Depay valitsi FC Barcelonan. Mutta saa nähdä, voi olla, että nyt sitten käykin niin, että Depay on tullut katuma päälle ja haluaisi kokeilla jonkun muun seuran peräsimessä pelaamista, ja Juventus saattaisi olla Depayn uusi kohde. Tässä saattaisi olla jonkinnäköinen mielenkiintoinen vaihtokauppa kyseessä, koska Barça sitten taas on kiinnostunut Juven hyökkääjä Alvaro Moratasta. Morata saattaisi liittyä Barçan remmiin ja Depay saattaisi liittyä Juventuksen remmiin ja tämmöinen vaihtokauppa. Tai sitten tässä voisi olla joku lainasiirto, mahdollisuus, mikä tahansa on näissä nykyajan meiningeissä mahdollista, mut hyvin mielenkiintoista tällä hetkellä. Ja sitten on Luke de Jong, joka on tehnyt viimeiseen kolmeen matsiin, muun muassa El Clasicossa teki maalin, joten niin on tehnyt viimeiseen kolmeen matsiin siis kolme maalia, eli siis, tai siis yhden maalin jokaisessa matsissa, niin saa nähdä. Tällä hetkellä hän on hyvässä vireessä, joten saa nähdä, että mitä tulevaisuus hänen kannalta tuo tullessaan. No sit mennään päivän viimeiseen uutiseen ja puhutaan vähän tällaisesta maalivahdista nimeltä Dudek. Valitettavasti mä unohdin sen etunimen tässä samalla, koska tää video vedetään siis ilman mitään muistiinpanoja. Niin kuin ehkä huomaatte, mä en oo kattonut missään vaiheessa mitään muistiinpanoja, joten Dudek on sukunimi. Hän on maalivahti, joka on siis pelannut muun muassa Liverpoolissa aikanaan, on pelannut muun muassa Real Madridissa, oli Real Madrid aikoinaan hyvin vahvasti tämmönen niin sanottu kakkosmaalivahti Iker Casillasin jälkeen, eli koska Casillasiahan ei millään syrjäytetty, niin Dudek oli siis kakkosmaalivahti, ja hän nyt sitten on tehnyt tällaisen oma elämän kerran, tai ei hän sitä itse ole kirjoittanut, mutta hänen elämästään on tehty oma elämän kirja, ja tässä oma elämän kirjassa nyt siis käydään läpi erilaisia, tai hän kertoo mielenkiintoisia paljastuksia huippustaroista, ja muun muassa, muun muassa Cristiano Ronaldosta ja Lionel Messistä Dudekilla oli hyvin mielenkiintoista kerrottavaa, ja voin kertoa, että mitä kaikkea. Eli siis, puhutaan eka Lionel Messistä, koska nämä oli todella isoja sanoja, mitä Dudek sanoi. Dudek kertoi, että Messi on näennäisesti herrasmies, että hän on julkisuudessa hyvä tyyppi, julkisuudessa tämmöinen niinku mukava ihminen ja näin, mutta ilmeisesti todellisuudessa Dudekin omin sanoin Messi on hyvin provosoiva ja ärsyttävä pikku äpärä, jos näin voi sanoa. Eli ilmeisesti Messi, kuten muut Barsan pelaajat, provosoi aina Real Madridin pelaajia sekä kentällä että kentän ulkopuolella klassikon aikaan. Niin kuin ilmeisesti Dudekin mukaan Messiltä tuli ihan järjettömän ilkeitä ja tavallaan tämmösiä niin kuin vahvoja kommentteja, jotka saivat kyllä muun muassa Ramosin ja Pepen päät aivan tuli kuumiksi, niin kuin varmasti muistamme. Ramos on potkaissut Messiä täysillä, Pepe on astunut Messi käden päälle nappiksilla ja vaikka mitä tyhmyyksiä, mutta ilmeisesti Messin ilkeät ja hyvin provosoivat sanat ovat menneet niin sanotusti ihon alle näillä kahdella Real Madridin ex-toppareilla. Saa nähdä, totta kai täytyy muistaa, että Dudek on vanha Real Madridin maalivahti, joten totta kai se on pahoillani, mä just söin, meinaakana näin. Niin totta kai Dudek on tässä hyvin puolueellinen. Totta kai se puolustaa omiansa ja haukkuu Barsan pelaajaa. Se on niinku ihan selvä juttu. Mutta aikamoisia sanoja. Tavallaan mä jopa uskon. Mä uskon, että Messi voi olla vähän semmonen piilokettuileva välillä. Silleen niinku, koska Messi on fiksu pelaaja. Messi on fiksu jalkapalloilija. Sehän harvoin itse tyhmäilee, mutta se voi tommosilla pienillä eleillä ja varsinkin sillä, että se saa niinku vastustajan pään ihan kanveesiin pelkästään omilla taidoillaan, niin se varmasti menee niin pahasti välillä ihon alle, että joskus pelaajat vaan raivostuu sille. Ja tavallaan, niin, jotenkin mielenkiintoista nähdä tommonen pieni paha puoli Messistä, että se tavallaan vähän heittäisi tommosia piikitteleviä kommentteja ennen peliä ja pelin aikana. Mielenkiintoista. Mutta oli Dudekilla myös omat sanottavansa Cristiano Ronaldosta. Ja Ronaldosta hänellä on positiivisempi mielikuva totta kai, koska hän on sen ex-pelikaveri, niin eihän hän voi roustata rolleja täysin, sehän on selvää. Mutta Dudekin mukaan rolle oli todella ylimielinen julkisuudessa, eli täysin päinvastainen kuin Messi.
Eli Messi on aika nöyrä julkisuudessa ja näin, kun taas Rolle on todella hyvin tietoinen omasta hyvyydestään niin sanotusti, niin ilmeisesti Dudekin mukaan Rolle oli hyvin ylimielinen julkisuudessa, mutta täysin jalat maassa oleva normaali heppu pukukopissa, eli ilmeisesti, eli periaatteessa Dudek niin kuin kehu Ronaldoa, että Ronaldo oli niin kuin normaali oloissa hyvin rento, hyvin inhimillinen ja hyvin maanläheinen, voisiko näin sanoa. Mutta julkisuudessa pitää olla pieni pilke silmäkulmassa. Hyvin mielenkiintoisia kommentteja Dudekilta, ja varmasti jos haluatte lisää näitä kommentteja, niin mä en itse edes tiedä, mikä tämän Dudekin oma elämäkerran nimi on, en ole sitä lukenut itse, mutta nämä oli sen verran mielenkiintoisia kommentteja, että joskus voisin itse sen lukea, varmasti netistä löytää googlaamalla. Tämä ei ole siis missään mikään mainos tälle kirjalle, mutta itse kyllä sen verran kiinnostuin näistä kommenteista, että olisi mielenkiintoista kuulla lisää, että minkälainen se Messi sit oikein onkaan kulissien takana ja minkälainen herrasmies Ronaldosta kuoriutuu kulissien takana. Lisää tulossa, futisuutisia, joku päivä, en ihan tarkkaan tiedä koska. Toivon, että pidit tästä, oli mukava taas puhua vähän uusista futistapahtumista teille. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Mukavaa päivän jatkoa kaikille ja pidetään tää sen verta virallisena tää video, että... No nyt mä en enää keksinytkään mitään enempää. Pitäkää mahtava päivä. Nyt se on mun puolesta. Moi. Huomenna nähdään taas uuden videon parissa. Shoo.